Ja sitten aikanaan, kun tulette illansuussa maaliin, toivotan lämpimästi kaikille tsemppiä kilpailuun, mikä on hyvin. Mutta jotain sinne viimeiselle kympille kannattaa showmielessä säästellä. Olkaa varovaisia tuolla reisillä ja pitäkää huoli toisistanne. Jos siellä jotain sattuu, jotain onnettomuutta jonkaan. Sekuntia starttiin aikaa. 5, 4, 3, 2, 1. Hyvä, hyvä! Hyvä, hyvä! Hyvin menee! Tsemppiä, pojat! Hyvä, hyvä! Hyvä. Ei ole. Kärki on ihan tuossa edessä. Menivät ihan hissukseen. Juoskaa kiinni vaan. Minuuttia. Jätä kohta. Soot. Kaljaa, kaljaa. Ei ole kärki kaukana ees. Että. Minuutti. Oikealle. Ne menee ihan hissukseen. Oi perhana. Sillä varmaan pitäisikö sille tehdä jotain. Se niinku ei satu, mutta se vähän vuotta. Se, Mulla on paperi ja urkkaa. Mä veikkaan, että se näyttää vaan naarmulta. Se näyttää vaan naarmulta. Ei mitään ongelmaa, annat mennä vaan. Putsaa sen kato sillä vedessä. Sit. Vaan ettei käy haaveria. Hyvä. Hyvä, hyvä. Joo. Mahtava meininki. Hienolta näyttää. Koitakaa vaan oikealle, pysyä pystyssä. Oikealle. Joo. Älkää vaan kompuroika täällä liukkaalla. Hyvä, hyvä. Virittäkää hymyä, sieltä tulee kameramies kohta vastaan ei tuolla. Rennosti vaan, hyvältä näyttää, varten. Hieno homma. Hyvä, hyvä. Hyvä, hyvä. Hyvä. Hienosti, hyvältä näyttää, hyvä, hyvä. Hienoa. Tsemppiä. Hyvä, hyvä. Mahtavaa. Rennosti hyvä. Vaan. Hienosti hei. Menee. Tsemppiä, tsemppiä. Hyvä, hyvä. Hyvä, hyvä. Hyvän näköistä valopääletkaa. Tsemppiä. Hyvä, hyvä. Siellä juoru kulkee, niin matka etenee. Hyvä. Tsemppiä, pojat. Hyvä, hyvä. Varovasti vaan, ettei kompuroi. Tsemppiä. Hienosti tulee. Tsemppiä, tsemppiä. Ja hyvä. Tsemppiä, tsemppiä. Hyvä, hyvä. Hyvä, hyvä, hyvä. Oikealle, oikealle. Hyvä, hyvä. Hyvä, hyvä. Hyvä, hyvä. Hyvä, hyvä. Hyvä. Tsemppiä, tsemppiä. Hienosti juoru voimalla kuulostaa menevän. Hieno homma. Tsemppiä, tsemppiä. Sinne, sinne oikealle, oikealle, oikealle. Pitäkää huumori yli. Ja oikealle. Noin, noin, hyvä. Hyvä, hyvä. Tsemppiä, tsemppiä. Hyvä, hyvä. Kuinka kulkee? Menee hyvin. Tämähän on kylmää! Ei kukaan kertonut. Kovat kaverithan tulee tää ilman tätä narkkia. Hyvä, hyvä. Hyvä pojat. Tsemppiä, tsemppiä. Miltä se tuntuu? Kannattaako se lähteä? Paska myös. Joko pyydellään porttikieltoa tässä vai? Ei juttu kyllä. Nyt on loikka päällä.
Hienoa. Katsottiin, että miehet alkoi juokseen tässä vähän aika sitten. Muut jäi kuin leppäkeihät. Se on vielä kahdesta jo. Ei kilsata kantaa. Ei joo. Mitäs Juusolla? Hyvin kulkee. Hyvää. Ei ongelma. Onko se tänne päin? Sinne päin. Joo. Sinne voi. Hyvää pojat. Hyvää. Hyvän näköistä menoa. Hyvää. Hyvää, hyvää. Hyvää Ville. Hyvää Ville. Olette viides ja kuudes. Aha. Ja kolmas ja neljäs on siinä edessä. Tämä menee ihan. Tämä menee ihan persillä, kun näin kädessä jo tässä vaiheessa. Niin. Jääpä kotiin terveisiä. En tässä mitään muuta kuin. Tämä on hieno harrastus. Kyllä. Ei ole paljon enää. Eikä. Annetaan kotiolot voittaa. Voiko video näyttää koti? No toisella kiekalla sitten kato. Hyvä, hyvä. Hyvä. Pärjäis joo. Kyllä mäkin menin nyt. Siellä on huolta toisella puolella. Hyvä niin. Tentti. Kipas. Kato, pitää miehen hereillä. Rauhallisin veto tähän. Joo, eihän sinne. Hyvä, hyvä. Nyt tuolta saat siihen jotakin tärkettä päälle, jos haluat. Nyt tulee polvivaivane. Siitä vaan otat yhden ja pidät tiukkana vaan ja menet. Koko ajan menee videolle. Katsotaan, jos toimii. En osaa. Kukaan ei ole kaatunut eikä mitään. Ne on mennyt juosten osa siitä ihan. Että. Hyvä Ville. Hyvä tuki vaan. Joo, hyvin menee. Ei mitään. Tsemppiä vaan Ville. Mikä miten tämä toimii? Konnolla kiinnittyy. Kaksi kappaletta. Konnolla kiinnittyy. Joo. Onpas hauskat saappaat. Itellä vettä pääsee. Tsemppiä, tsemppiä. Aika hieno. Hyvän näköistä lettoa. No niin, siitä jokainen ottaa yhden nartsan ja rauhassa vaan ylitte, että nojaatte tiukasti naruun, niin hyvin menee. Hyvä. Rauhassa vaan. Ja saa konnolla kiinni. Konnolla kiinni. Joo, hyvin ne tulee. Hyvin tulee. No, se on tossa Joesson kanssa sitten, että nojaat tiukasti tuohon remmiin, kun otat. Ensimmäinen sieltä näin naru ja kunnolla otat kiinni ja pidät jäykkänä sen. Niin. Hyvin menee. Hyvä, tsemppiä. Siitä vaan jokaiselle naru ja tiukka noja naruun. Naru ja sitten yli. Hyvä Anne. Hyvä Jussi. Kyllä se riittää. Miltä tuntuu? On aika liukkaita ne kivet. Ota sitä vaan yksi nartsa mukaan. Tiukasti vaan ote siitä. Niin. Nojaat siihen hyvin, niin ei mitään hämminkin. Hyvin menee. No niin, se meni. Siitä vaan naru käteen ja tiukka noja naruun, niin hyvin menee. Hyvä. Kaavasta vaan ja
hyvä. Kunnon ote kahvasta ja narusta. Älä mene ilman. Tässä. Jos se kahvat kunnon ote. Ei, kyllä se varmaan kohta tulee. Eikä ollut Noakaan vissi. Tuleeko Noaka? Kahvatta kunnon ote siitä ensimmäisestä narusta. Ja... Menoksi. Ota kunnolla siitä kahvasta kiinni. Joo, ja sit vaan. Ja paljon tarvii varmaan katsoa. Ei tarvii. Vähän liukasta vaan, mutta vettä ei oo paljon. Mä ajattelin, että ei varmaan kuivana pääse. Ei pääse. Ei tarvitse katella. Joka paikassa saman verran vettä. Ui, hyvä, pidä kiinni vaan. Hyvä, just noin. Just näin. Siinäpä ei olisi ollut kahdosta otella. Ei ole ollut mitään. Good, good. Good, good. I think I'll take my shoes off. Nobody has taken their shoes really? Off, yeah. Alright, just okay. Go. Let's just go then. Take a good grip. What's the kilometer here? Just to check. 17. 17. Okay. Yeah. Thank you. Better one. Yeah. All right. Have fun. Yes. Miten menee? Yhdellä selviät kyllä. Jalat on ihan ok. No, toi on se, mikä pitää ottaa. Pistät vaan käden hyvin sitä läpi ja nojaat vaan, niin se menee. Okei. Okay. Ihan vaan rauhassa ja onnea matkaa. Ville, joka soittaa nyt. Se yritti mulle soittaa. Ei mitään paineita. Kaikenta saa pelin laittaa, mutta se kaikenta saa. Mutta olkaa tarkkana tuolla kallioilla, siellä on varmasti liukkaita kallioita, jos ei nastareita ole alla tai noita huikeita Salomonin S-Lap-kenkiä, niin sitten kannattaa ottaa varmuuden vuoksi niin sanotusti sukkasillaan tuo kallion limaisimman kohdan. Kilometri vauhtia ei, kun lähtee 3, 2, 1, Nauttikaa koko rahan edestä, nauttikaa Kolin jyrkistä maitemista. Onnea kaikille. Tauvojen kanssa taistauhasta lähtee. Tsemppiä tytöt. Sinne kroppaamme, että tuo on loppuvat. Sillä se kärki meni ihan vähän matkan päässä. Hyvä, hyvä. Kolmantena mennään. Kärki meni aivan kaameita vauhtia, että rauhassa vaan. Ja sinä neljäntenä. Siinä menkää porukalla nyt loppu. Olet viidentenä. Hyvä Pia, olet kaikista kuudentena tällä hetkellä. Eikä Sami Jani ole kaukana. Ihan rauhassa vaan. Hyvä, hyvä.
3-1 tonne, muut tonne. Satu, saat kakkosena naisista. Pia meni sinä eellä. Hyvä, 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 hyvä. Tsemppiä, tsemppiä. Retkimiehet! Ei, mutta suonen ei. Eikö se oli vanhata retkiä just. Hyvä, hyvä. Hyvä, hyvä. Hyvä, hyvä. Tonne päin sitten. Sun numero ei näy, niin sun on hankala ohjata täällä. Onneksi mä tunnen. No niin. Miten se menee? Hyvä, hyvä. Jos saat lyhyellä matkalla, niin oikealle. Eikö pitkällä? 8-7 tonne. 8-7 sinne. Hyvä, hyvä. Hyvä. Moro. 130 tonne. Kieli 8-7. Hyvä. Hyvä Heikki. Sähän oot aloittanut maltillisesti. Siellä on kuule monta kaveria eessä, ainakin 10. On mulla vähän vahvakkaa kirjoittu. Joo, sä kerkeet. Hyvältä näyttää. Tsemppiä pojat ja tytöt. Tonne noin, tonne noin. Kyllä sä osaat. Sä muistat reitin ulkoa. Tuolla ruletka. Hyvä meininki. Hyvältä näyttää meno. Kierroksen päästä vielä sama meininki, niin hieno homma. Hyvä, hyvä. Hyvä, hyvä. Tsemppiä, tsemppiä. Täällä Matias vaan juoruletkassa. Pistähän nyt kaasua kohta sinne päin vaan. Tsemppiä, tsemppiä. Vielä näyttää kevyeltä. Hyvä, hyvä. Noita tarvetta ilmeisesti muuttamassa paikkoja, niin laitetaan. Vielä ihan liian mukavaa. Hyvä, hyvä. Hyvältä näyttää meno. Samaa meininki kierroksen päästä vielä, niin. Onko siinä noin aika? Hyvät tytöt. Siihen isket tyttöjen peisiin vielä, niin. Varovasti vaan. Ihan hyvä, rauhallisesti vaan. Nelikolmoset sinne. Hyvä. Onko jo maali? Ei ihan vielä, vähän matkaa pitää jaksaa. Vielä tonne. Hyvä, hyvä. Terve. Paljon matkaa takaan. Hyvä, hyvä. Tänne näin. Hyvältä näyttää tässä vaiheessa. Hyvä, hyvä. Tästäkö saa pikakylin mäkkärille? Hyvä, hyvä. Tämä on hyvä juoruletka menossa. Siinä vaan koko matka. Hyvä. Hyvä, hyvä. Lajitreeni on huono. Täällä jää sen jälkeen istuskelee ja fiilistelee. Hyvä. Liian mukava olo. Hyvä, hyvä. Luulis, että Mikaeli tulee kohta, se on juuttunut tähän ruuhkaan. Hyvä, hyvä. Luki, että mikä kierros ja mihin no, päin. No niin, nyt luetaan ohjeita. Retki eli on tuonne. Retki, kyllä. Joo. Joo. Hyvä. Nyt on pakko huokata ja miettiä. Hyvä. Lava päivää. Hyvä. Hyvä. Todella hauska. Hyvä. Terve, hyvä. Pitää vielä voi näyttää iloiselta. Kyllä, hyvä. Hyvä. Hienosti menee.
Joo, no niin, rennosti vaan. Nyt kun onnea matkaa. Kiitos. Hyvää, hyvää. Kyllä sä voi sanoa, että sä tulet näkemään, kun ne menee ohi meistä. No niin, Sami, mikä on meininki? Hyvä, hyvä. Loistavaa. Kilometri kerrallaan. Kyllä onnea matkaa meni vaan. Rento meininki. Ja vielä jaksaa. Hyvä. No sitten se kerran läks oikeasti se aika. Joo. Hyvä, hyvä. Rauhallisesti vaan. Nimenomaan. Vastaako jos lähdetään juostaa vihanta? Reippaan näköinen letka tulee, hyvää. Hienoa. Tsemppiä, tsemppiä. Hyvä, hyvä. Tää pitäis olla musta retki. Tämä. Joo. 87. Kyllä. Hyvä. Hyvä, hyvä. Tulee mitään hätää sille, ketään uhkaamassa. Ihan rauhassa retkeilet vaan. Ei mitään, mitään hämminkiä. Oliko paha se uusi lenkki se etelä? Se on tosi paha. Se on todella, todella hidas. Oho. Mä katoinkin, että sun aika oli paljon hitaampi tässä loppupuoliskolla. Miten sinä alussa? Kyllä kun vasattiin on jalat, mutta että kyllä se on hidas. Joo. Se on eteläpäin. Joo. No. Nyt nahatiskelet vaan kato hyvästä kelistä, mutta no, ei sulla ole mitään hätää ainakaan uhkaajien suhteen. Voitto nätisti kotiin, ei mitään haavereita. Tsemppiä! Hyvät tytöt! Hyvät tytöt! Sari, sun miehes oli niin ihana kelistä! Voitaas! Tsemppiä ihana! Pitäähän teitä olla täällä kannustamassa. Pitää, pitää! Me nähdään myöhemmin vielä uudestaan tässä. Hyvää onnea matkaa! Kyllä, eikö siltä näytä? Hyvää, hyvää! Hyvältä näyttää, hyvältä näyttää. Tässä on pitkän matkan miehiä. Ei ole kauhean kaukana edellä menevät kaverit. Ai niin, sä vedet tuosta jalkoja, millä juo. Kuule, kuule, siellä on muillakin jalat loppu. Hermanilla on jalat loppu jo. Kyllä meillä täytyy. Kyllä se on sama. Ei hirveän kaukana, olis kakkonen ja kolmonen. Joo, kyllä me lähdettiin yhtään kauolosta, mutta ei pystynyt. Ihan rauhassa vaan menet. Kyllä mies vastaa ennakko-odotuksiin ihan täysin tässä nyt. Katsotaan, mitkälle. No nautiskelet, kato nyt hienosta kelistä tässä. Hyvää tästä tulee. Menee se vaikka kävelemällä. Mä ajattelin, että nyt juokset samaa ohjaa kuin Hermanni juoksi tässä. Se on sen verran painaa sillä jalka kanssa. Ihan rauhassa vaan. Ei siellä heti tukkaa takaa muita hirveästi. Aina joo, no sitten ei kannata, se on niin pitkä. Tänne päin sitten, jos sulla on eka kiekka menossa. Niin. Eikö vaan niin? Siis et, ei, mutta niin kuin, että se kuuluukin mennä tätä. Kyllä, kyllä. No niin, kyllä se vielä tolleen kulkee. Polulla ei eteenpäin, kyllä toista kertaa. Joo. Eikä meinaa loppua kesken. No. Pääsette nauttiskelemaan nyt tuolta maisemat parhaassa kelissä vielä. Niin että... no. Eli tonne päin. Kyllä, kyllä, huoltoa kohti. Tsemppiä vaan. Joo, Henrillä taas. Hienoa, hienoa. Antaa palaa vaan. Hyvää, hyvää. Hyvän näköistä menoa on täälläkin. Tsemppiä, tsemppiä. Hyvää, hyvää. Hienosti menee. Hyvää, hyvää. Siihen vaan letkaan kiinni tiepätkällä. Hyvää, hyvää. Hienolta näyttää. Kärkiryhmä meni just tossa. Hyvä Tomi. Et oo kaukana kärkiporukasta. Siinä 10 huitteilla. Hyvää. Hyvää, hyvää. Hyvää, hyvää. Hyvää. Hienosti jalka liikkuu. Tsemppiä. Hyvä Jaana! Ei siellä ole kymmenkunta kaveria eellä. Tyttöjä ei yhtään tietenkään. Tsemppiä! Joo, kyllä. Sinne niin.
Hyvä Janne. Jaanan peesiä ohi vaan. Niin kyllä, viimeiset. Hyvä, hyvä. Täältä näyttää. Taitaa naisten kakkonen tulla siinä. Jaana oli pikkasen karussa. Ei ole kaukana, ei ole kaukana. Vielä saa kiinni. Hyvä, hyvä. Ja hyvä Jari. Hyvältä näyttää. Hyvä pojat. Hyvä, hyvä. Hyvä, hyvä. Saa vielä ryhmään kiinni tiellä nyt. Hyvä. Hyvä, hyvä. Sinne vaan. Juoruletka tulee sieltä. Hyvä, hyvä. Sinä sä jaksat aina painaa. Hyvä, hyvä. Hyvä, hyvä. Laskenut. Hyvä, hyvä. Laske miehet. En mä jaksa miehiä, teitä on niin paljon jo. Hyvä, hyvä. Siinä vaan, letkassa kaikki, hienoa. Hyvä. Ja hyvä Pellervo. Hyvä on sijoitus. Nyt rupeat poimimaan sitten loppumatkasta porukkaa. Rennosti vaan. Tuli taas vähän keulittua. Älä nyt silti takaperin juokse. Taittaa tästä lähteä jälleen kulkemaan. Joo. Hyvä. Hyvän näköistä menoa pojilla. Saa painaa vaan, hyvä. Hyvä, hyvä. Tsemppiä. Hyvä. Olisiko naisten nelonen, jos on oikein laskenut? Suurin piirtein. Tsemppiä. Kiitos. Ei luisi polku. Hyvä, hyvä. Hienosti kulkee. Hyvä, hyvä. Olisiko naisten vitonen? Hyvä, hyvä. Joko saa kääntyä? Ei vielä. Hyvä, hyvä. Jaksaa hymyillä. Vielä jaksaa. Hienosti tulee. Hyvä. Hyvä, hyvä. Kärki kaukana. Ei se nyt hirveen kaukana vielä. Moro, tsemppiä. Hyvin menee. Hyvä, hyvä. Hyvä Ali. Hyvä, hyvä. Hyvä, hyvä. Tässä onkin tyttöjä paljon. Siinä on suurin piirtein 10 joukossa. Tusi. Hymy irtoa vielä. Sitten kierroksen päästä uudestaan samanlainen. Ja hyvä Tero. Rennosti vaan. Retkimeiningillä. Hyvä, hyvä. Hyvä. Tsemppiä, tsemppiä. Hyvä, hyvä. Hyvä, hyvä. Nyt hymyä kameralle. Sitten verrataan seuraavalla kierroksella, onko hyvä, hyvä, komea hymy vielä. Hyvä, hyvä. Hyvän näköisesti kulkee. Tsemppiä. Hienosti kulkee. Tsemppiä, tsemppiä. Hyvä, hyvä, hyvä. Hyvä, hyvä. Hello. Hello. Good luck. Tsemppiä, tsemppiä. Huomenta. Huomenta, huomenta. Hyvä, hyvä. Onnea matkaa. Hyvä, hyvä. Hyvä, hyvä. Huomenta. Huomenta, onnea matkaan. Hyvä. Hienosti kulkee, hyvää. Tsemppiä matkaan. Tuonne noin. Hyvää, hyvää. Hyvää pojat. No ei tsemppiä. Bro. Hyvää. Tänne. Kyllä, sinne niin. Hyvää, hyvää. Hyvää, hyvää. Miten menee? Tänne paikasta menee. Joo. Miten se pulla kulkee? Ihan tämä tässä. Ihan mukavasti. Joo, ei mitään ongelmia.
Voimia riittää. Voimia nyt vähän säästellään sinne eteläpäähän, se on vähän viheliä. Mä kuulin kanssa Hermanilla, että se oli aika paha. Se on pirun hidas. Joo. Se syö äijä. No se kuuluu asiaan näissä hommissa. Joo, Kiviniemen kun pääsen, niin sen jälkeen on ihan ok helppo. Ryläys on niinku nannaa. Ja... Moro. Noniin. Joo, eikä tässä. Hei, hyvin, annatte vaan rullata, kun tulee alamäki. Annatte vaan. Onnea matkaa vaan. Hyvä pojat. Hyvä. Hyvä. Hyvä Ville. No niin. Siinä meni Eppu ihan tuossa minuutti sitten. Joo, meni. Juonut niin paljon kallia, että mä saan ne kiinni. No niin. Tsemppiä. Älä eksy enää! Ei ole lupaa annettu eksyä enää. Nyt riitti jo. Hyvä. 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 Tuonne noin. Vasta sitten kiekan jälkeen. Joo, kärki meni. Kyllä se on vähän aika sitten. Hei! No niin, onnea matkaa. Hyvä. Hyväyksellä, kun se oli menossa äsken. Hyvä. No niin, tsemppiä. Hienosti vaan loppuun nyt. Hyvä. Hyvä. Sitten on pitkä matka. Ei oo pitkä. Paita kaasua sinä. Vaan. Joo, kaasua vaan. Maali. Hyvä. Hienosti kulkee. Hyvä. Tsemppiä. Hyvä. Hyvä tsemppiä. Kevyeltä näyttää vielä. Hyvä. Hienosti kulkee, hyvä. Kevyttä! Helppo. Hyvä. Kärki ihan mutkan takana, ne otatte kiinni. Hyvä. Mä olin eksinyt, kun hyvä, oli hyvä. Vähän huonosti. Hyvä. Oi. Hyvä. Tsemppiä. Niin sulkunauha puuttuu. Kato siitä. Sitten meni siihen tielle, mikä kun mä katsoin jo mittasin, että hetkinen, että ei ne nähnyt. Aika sanoi, että kyllä sun pitäisi kohta nähdä valoja, mutta ei se mitään nähnyt. Ja sit kun järjestäjät neuvoi niitä sinne, ja tsemppiä. Soitti mulle, niin niillä oli aika risti voi vaan, että meet nyt sinne päin, missä se reitti näytti olevan. Mutta tietysti... Yeah. Hei! Hyvä. Ei. Kato, mulla on ollut 2 viikkoa akilles vähän arka, niin ei parane lähteä. Joo, ei. Se tulee loputtomasti kipeäksi. Joo. Sä jaksat kuitenkin ihan hyvin. Mä vedin ekan kiekan alkupuolikon liian nopeasti. No, nyt vähän himmailet. Se kuule painaa kaikilla muillakin. Että kaikki on ollut vähän semmosia, että aika rankkaa on. Ei muuta kuin onnea matkaan. Tänne keski. Kuulemma arvoit. Ei, mutta kyllä ei vittu en ikinä tuu tänne. No. On tää ihan perse. Näin sä sanoisit ihan kaikista. Olisit karhun kierroksella tai missä vaan. Että. Ei, on ihan lomailla. Tää oikeesti, tää on niin teknistä. Mä pelkään toisella kierroksella noin mäkrä ja muut, kun on väsynyt. No tarpeeksi hitaasti vaan. Niin. Kyllä sä kerkeet kuitenkin. Joo. Onnea matkaa vaan. Eikö niinku juttuseura kelpaa enää toisista? Ei kelpaa. No, älä vit. Tää on ihan perseestä. Onko muka pahempi kuin karhun kierros ja pallas? No, tuu vuokattiin joskus. Siellä on vielä pahempi. No. Hei, kyllä se sitä vielä menee. Tsemppiä vaan. Kuinka kulkee? Jos mä vähän vassailen, kun
on tää tämmönen vähän... Tää mäkkä, tää outo uusi asia. Joo, rauhassa. Sulla on 20 minuutin kaula seuraava. Hissukseen koko ajan nousee ero, että... Rennosti vaan! Tsemppiä! Ihan hyvin vielä tässä vaiheessa. No sehän on hyvä merkki tässä vaiheessa. Kyllä. Eli loppuun menee. Toivottavasti. Kyllä se menee. Aikaa ainakin on. Joo. Hyvää, hyvää! Lepistä sillä kärjessä painaa, se on reilu 20 minuuttia eellä. Mutta sun takana ei ihan heti ole ketään, että ihan rennosti vaan anna mennä. Tsemppiä, tsemppiä! Hyvää! Hyvä Eetu! Aina paina! Hyvää, hyvää! Roiku vaan! Ottanut eroa nytte. Hyvää, hyvää. Mahtavaa, mies jaksaa. On se kova. Hyvä Eetu. Paina. Eetu on vähän päässyt karkuun. Mutta hyvin jaksaa. Paina. Hyvä. Hirveä puristus vaan. Paina. Hyvä Juha. Kolmosena oot menossa. Hyvä pojat. Rennosti vaan. Hyvä. Vielä jaksaa juosta mäkeen. Hurja mies. Tsemppiä. Hyvä. Jani! Mahtavaa. Leviän näköistä. Palkintosia on ihan tuossa edessä menemässä. Pojat hytyy loppumatkasta, niin kuittaat tosi sitten. Tosi hyvin on tullut. Ihan rauhassa meet vaan. Tosi hyvä. Tsemppiä Jussi. Oi, se... mennään vielä. Viekka loppuu, hyvää. Hyvä Jussi. Onko sillä Pia? On sillä Pia. Hyvä Pia! Hyvä Pia! Naisten kädessä. Naisten. 8 minuuttia Jania perässä ja se oli aika sippi, että... Rauhassa vaan! Älä hosu Pia! Hyvin menee, tsemppi! Ohi vaan! Hyvä! Noniin, hyvä pojat! Hyvin menee! Rennosti vaan! Ennosti vaan. Hyvää. No niin. Ei voimia riittää ja eväitä riittää. Onhan vasta alkumatka. Eikä teknisyys haittaa, ei ole liian liukasta. On liukasta, että on kyllä neljästä kerrasta hankalinen tuo maasto. Joo. Liukkaa. Eniten vettä. Joo. No varovasti vaan, että ei siellä teillä pahasti ole uhkaajia heti perässä, että ihan hirveitä lössiä, että näin on. Annatte mennä vaan. Kärkikaverit on karussa, mutta joo. Niitä ei kannata miettiä. Tsemppiä! Oi. 2 minuuttia seuraava. Onko sulla Jani suoloja? Oo. Juomista? Oo. Pistä vaan lisää napaa, jos kramppaa. No sisään. Jos tuolta pitkään aikaa yrittänyt. Onko muuten voimia? Joo, mitä nyt tuo polviahan sattuu kopsautin puurun kanssa. Ai. Kyllä siitä unohdat vaan sen kivun. Joo. Jäät vaan tavaraa naamaan, niin loppuu ne krampit sieltä. Että joo. Vaikka ei maistus, niin silti vaan alaspäin. Siinä on edelleen ne kaksi edellistä on ihan tossa
huuto etäisyydellä ja Pia on 8 minuuttia perässä. Joo. Että jos rupeat hyytymään, niin Pia poimii sut kyytiin sitten kyllä. Joo. Sitten tuutte kimpassa sieltä. Että. Tätä vauhtia menee huoltoon tässä vaikka kuinka paljon aikaa toiselle kerralle. Joo, ei mitään ongelmaa. Siis vauhtihan on ollut hyvä. Että. Mut toinen kierros on aina toinen kierros. Että. Kyllä, kyllä. Veät vaan tavaraa naamaa, että se onnistuu kanssa. Joo. Tsemppiä. Kiitos. Hyvä. Mitä vaan. Hyvää puristusta vaan. Niin kuin kummeli sanoi, että purista persillä. Hyvää, hyvää. Reipasta askelta vaan. Kyllä se siitä loppuu sen mäki vielä. Hullu tämän. Niin, ja se on ylämäki ja kenen alamäki. Niin, antaa painaa vaan. Hyvä. Matkaa vaan. Ihan rauhassa vaan. Sä vissiin saavutat Jania. Sä lähdet saavuttaa Jania. Oli 8 minuuttia eroa tuolla äsken ja nyt sä oot olla lähempänä jo. Tässä vähän kramppeja oli. Ja... pikkusen kyllä tuntuu jo, täytyy sanoa. No, olisit fuskannut, jos ei tuntuisi. Että... nyt vaan malttia. Älä hosu ylämäkeen. Ei kannata ohitella kauheasti. Vaan, niin. Pitää vielä toinen kiekka jaksaa. Niin. Pahat nousut kuule. Isommat kuin mitä tää on. Niin. Ihan niinku rauhallisesti vaan. Toisella kiekalla vasta tässä tinttaat. Säästelet vaan. Siellä ei ole meinaa seuraavista naisista pelkoa, että pidät huolen vaan, että kato pääset maaliin. Köyden kanssa. Satu on jossain 5 kilsan päässä. Joo. Satullekin kulkee näköjään ihan hyvin. Tsempatkaa Satua, sanokaa, että se saa Pian kiinni. Ei me uskalleta valehdella niin pahasti. Ei sit tiedä, miten toi jalka. Miet vaan ihan maltilla. No. Sun ei kannata yhtään kiihdyttää, että säästelet vaan näihin mäkiin. Ei tuttakaa ketään ole. Kuka siellä on? Kielu menee. Pia meni just tästä äsken. Hyvä. Hyvä on se laittaa. Hyvä. Oletteko te Satua nähnyt? Jäi siellä 80 kohdalla, ei sen jälkeen. Okei. Okay. Tsemppi. Tsemppi. Hyvä. Apuu. Hyvä. Oi. Jos on oikein kattonut, niin oot naisten kakkosena edelleen. Kyllä. Ja Anssi ja Jukka on tuossa ihan sun eessä. Muista tankata nyt vaan hei. Kohta tulee rankka noussu sieltä takaspäin. Ihan rennosti. Älä hosu ylämäkiä liikaa. Tsemppi. Ihan rauhassa vaan. Ei kannata hätiköidä vielä. Vielä. Seuraavalla kiekalla sitten kaikki irti. Sä oot naisten kakkonen. Hyvä. Sauvat olisi hyvät täällä. Niin, olisi tässä nyt. Saataisko me Satulla ensi kerroksessa sauvat? Mulla kyllä olisi tullut autossa, mä en saa niitä tähän hätään. No, mäkin olen autossa. Mulla kantajat täällä. Joo. Oh. Hyvä. Mä vetäisin niin hirvet lipat siellä. Edelleen. Ihan jees, vähän pitää passailla nyt. Joo, ei sulla ole mitään kiirettä. Riissanen on niin kaukana, että... 25 minuuttia varmaan oli silloin, kun viimeksi olit tässä. Niin. Ihan rauhassa. Hyvä. Nyt energiaa vaan vielä. Sä oot vissiin naisten kolmonen. Mun laskujen kyllä. Mukaan. Voi. Ei sä äsken, että... Ei oo kaukana ja nyt on tiukat mäet, että... Tsemppi. Kyllä sä jaksat. Hyvä on. Anna mennä vaan. Oi. Nyt tulee kisa, oot saanut ansiota kiinni vissiin. Se ei oo kaukana. 40 sekkaa, sä oot ottanut niinku... Oot ottanut 40 sekkaa kiinni tällä lenkillä, että... Niin. Nyt vaan päissä vauhtia. Energiaa. Tulee rankka nousu vielä uudestaan. Sulla nousee paremman näköisesti kuin Henrillä, että anna mennä vaan. Vedät, niin otat kiinni. Hyvä kisa tulee. Väännä. Kaukana, että... Ihan rauhassa meet. En mä kattonut paljonko aikaa, mutta ei musta sua ainakaan kiinni saatu, että ero on ihan tarpeeksi. Joku on annos täys. Kiinni. Tää on vasta kesken tää homma. Joo, mutta hei, sulla on niin kaukana kaikki, ettei oo kiirettä. Ihan törkeesti, ei oo jaksanut edes kattoo. Ne on jäänyt koko ajan. Jututa Mikaelia kohta, se on sinä häämatkaa päin eessä. Pari minuuttia. Nyt. Ja vielä jaksaa ylämäkeä pistää. Aivan mahtavaa.
Aivan mahtavaa. Siis sulla on yli 10 kilometrin kaula siis. Että siis ei ole mitään kiirettä, että sen kun naatiskelet vaan, että... Tuli jotenkin hyvä puuki tässä äsken päälle. No niin, anna mennä sitten. Huikea ennätys aika tulee nyt uudelle reitille. Niin. Mä katoin, niin sulla on yli tunnin kaula, eli sulla ei todellakaan ole mitään, että... Lahtelaa. Joo. Tunti. Joo, yli tunti. Näytti GPS-seurantaa, että ihan sikaamaisen kaukana sen mukaan. Se oli vasta jossain ryläyksellä menossa, että... Ei oliko niinku... se niinku oikeassa kepsiä? Kyllä mä... Hyvää, hyvää! Hienosti menee. 10 minuuttia edellä menevään kaveri. Miten hän taaksepäin? Taaksepäin on aika lähellä. Se on paljon lähempänä sinne oikealle. Tää. Siinä ei ole kuin ihan muutama minuutti eroa. Että... No niin, hyvä. Tsemppiä vaan! Hyvältä näyttää meno vielä. Hyvä Juha. Viisi minuuttia on edellä menevään kaveri. Tosi vaikea. Ja 15 minuuttia kakkoseen. Ota easy tiussi, nähdään kohti. Mitä Satulle on käynyt? Sille... Kukas soitti? Se on keskeytti, kun se sattutti selkäisen silloin, kun se kaatui siinä alkumatkassa. Mä kaaduin kanssa. Kaatukohan se samassa kohdin? Jossain pitkoksilla vissiin. Ai voi kauan. Se löi selkänsä ja kankkunsa ja muuta. Sulla menee hyvin edelleen. Joo, mulla tässä välillä mukaan ja sehän kuuluu tähän, ollut vähän oksettavaa. Vähän turhaa laitoin takin, kun mä ajattelin, että jos se sataa pitempään. Niin, siinä tuli aika kova kuuro äsken. Niin. Äsken tota. Hyvä. Pitää nyt vähän videotakin ottaa. Hyvä. Mies liikkuu edelleen. Kylläkään tässä. Mikä muuten on meininki? Ihan kivasti, ei mitään probleemia. Ihan normaalia vaan, että väsyttää. Nyt alkaa vähän väsyttää ja sattuu jalkoihin. No niin, se on tossa kaikki. Sillä kävi. Silloin kun nähtiin viimeksi niin. Ylämässä. Niin. Se eläke meni hyvin vielä joku muutama kilometri. Sitten Himmasi ihan tosissaan. Ja sitten se on lempeä kanakeittoa siellä, niin se pakotti jatkamaan sitten. Hienoa nyt porukalla menette sitten hienosti loppuun. Onko Noa vielä peleissä? Kyllä, se taisi tuolla näkyä. Hyvä. Mulla ei ole mitään suoraa. Kokeillut sitä G-paluuteuronta. Onko sulla mitä? Oon mä sitä katsellut vähän väliin. Mikä se on se, mikä oli se uusi? Ai niin, mä sitä on kokeillut. Se oli ihan hauska. Semmosen voisi ottaa. No, kato tämmöstä. Tää on. Piti olla akku loppu. Törkeitä huijausta. Akku riittää, mutta muisti loppu. Ah, nyt paljastuu, että täällä on jotain kaikenlaisia tosia juominkeja. Hyvä. Hyvän näköinen tahti on vielä. Painaa. Hyvä. Ei oo paljon enää. Tsemppiä pojat. Nyt on voiton puolella. Hyvä. Hyvin menee. Ville! Ei oo paljon enää. Hyvin menee. Oot lähtenyt. Ei oo paljon. Näyttää vetreiltä vielä. Yes. Ui, saakeli. Kova iso. Sori. Menikö ne pojat kovaa? Ei ne mennyt kauhean kovaa. Tähän joudut hölkkää. Enkäs joudu. Mä vittu hyytty. Hahaha, auttaa noin sauvat tossa lopussa paljon. Joo. Paina! No niin, nyt menee juosten joo. Menee. Mä väittää vastaavaa, anna mennä nyt vaan. Kyllä menee. Komenna roppaa.
Komenna, kyllä se tottelee. Tottelee. No niin, kato, menee. Menee. Hyvä Ville. Hyvä Ville. Ja Ville! Ei se ei jätä ketään kylmäksi, kun Ville Tuune saapuu maaliin. Ja näin sitten maaliin saapuu myös Heikki Tapaninen. Heikki Tapaninen puolestaan 27 kilometrin matkalta ja hänkin aivan tuota pikaa jo maalissa. Missä on Tapaninen? Heikki Tapaninen niin ikään tulee maaliin. Onneksi olkoon. Kättä yhteen. Sopivan viileä keli on, joten näiden herroja kannattaa tunnustaa. Ville Tuure jälkeen tuolta lähdöntä vastaavalla sitten odottelemme naisten sarjan voittajasta Laala Päästalo. Siihen menee kuitenkin Kosmanen, joten luetellaan Ville Tuuren voittoaika. Anteeksi, kahdeksanneksi parhaasti ajasti muodostuva aika. 23.45 ja 25 eli... 20 metriä! Hyvä saa! Hyvä! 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 Hyvä